Mulla on kämppä nyt myynnissä, Masalan kämppä. Mä muuttamassa Hessun, eli mun koiran kanssa Helsinkiin. Se vihdoin näyttää, miltä näyttää tällä hetkellä, joten let's go! Tää asunto on näitä Masalan ensimmäisiä sinne 70-luvun tyyliin. Mielestäni on aivan ihana, mä rakastan yli kaiken tätä betonia, plus tätä punaista, ten kontrasti on niin ihana. Mulla on rakennettu tähän tämmönen pieni katos, mihin saa pyöriä tai muita rattaita. Täällä on vaihdettu valokate ja kaikki maalattu pinnat. Ja sitten tässä yhteydessä on iso varasto tossa. Sitten kun mennään sisälle, niin tässä heti ensimmäiseksi jatkuu tää punainen tänne tällaisena punaisena lattiana. Hei vaan Hessu! Täällä tulee ensimmäiseksi tosiaan nämä laatat ja sitten sen jälkeen tää jatkuu tänne ihanana koko alakerran kattavana parkettina. Oikealla on tämmönen pieni vessa, eli siellä on vessa ja sitten käsienpesualla siellä pesukone kivasti ja sitten tonne saa pyykit sun muut laitettua. Sitten täällä toisella puolella, niin täällä on portaat yläkertaan, täällä on sarjapaneelikatto laitettu ja on henkaritilaa ja sitten tuolla on portaiden alla todella paljon säilytystilaa. Sitten täältä oikealle, niin tää on puustellinkeittiö, 6 vuotta vanha, edellisten laittama erittäin pränikäs kunnossa, niin en koskenut siihen. Tohon löytyy ovi olemassa, niin jos haluat tiskikoneen integroida, niin sekin mahtuu, koska kaikki muut laitteet täällä on integroitu. Sitten tässä on Orla-kielin tapetti. Täällä on tosiaan tosi kivat tämmöiset neutraalit värit kummallakin puolella. Tässä on iso pakastin, iso jääkaappi, on mikrot ja sitten nämä on ihanat täällä on tämmöiset vedettävät laatikot alhaalla, niin sitten tänne saa tosi kivasti ja kätevästi kaikki tavarat. Täällä jatkuu sitten samainen tapetti ja tänne mahtuu isompikin pöytä. Mulla on tommonen vähän pienempi tässä toi Artekin. Ja täällä tosiaan sitten ruokatilasta pääsee olohuoneeseen. Täällä menee tämmönen punainen teema alhaalla ja sitten vähän ylempänä vaaleita. Sitten tästä tonne pihalle. Täällä on tämmönen ihana keidas ja myöskin iso terassi, mihin mahtuisi vaikka ja mitä. Valokatteet on kans vaihdettu ja kaikki on maalattu täältä nämä pinnat ja öljytty nää ja kaikki on täällä kuosissa ja sitten on kivet on uusittu ja täällä on maalattu kaikki seinät ja tässä kasvaa viinirypäleitä. Sitten niin tää on todella rauhallinen tää takapiha. Täällä on tuollainen pieni mansikkamaa tuolla ja jossain kohtaa ajattelin, että toi köynnös tosta lähtisi vaikka kasvamaan tonne sisälle saakka. Näköinen piha täällä tällä hetkellä ja tosiaan tästä saa kivasti pääsee tonne pihalle kanssa, missä sitten tässä on taloyhtiön leikkipuisto näkyy sitten tuolta ja on tämmönen ihanan rauhallinen piha täällä meillä. Ja sitten jos mennään sisälle, tässä tosiaan näkyy aivan ihanasti jatkuu tää parketti täällä kokonaan samana ja tästä pääsee ihanasta kaarevasta oviaukosta takas tänne eteiseen. Ja sitten mennään yläkertaan. Täällä on tosiaan uusittu nämä portaat ja lakattu uudelleen. Ne on taas ihan präniikät. Tässä on tämmönen pieni tila, mitä minä olen pitänyt minun maalausateljeena. Korkea toi katto ja sitä näkee tonne portaat. Tää on kyllä yksi parhaimpia mun mielestä. Sitten tässä on 2 makuuhuoneeseen pääsyt. Ensimmäiseksi on ehkä pikkasen pienempi. Tässä mulla on ollut työhuone. Täällä on alkuperäiset kaapit, mitkä olen maalannut. Ja koko yläkerta on sitten taas belgialaista villamattoa. Täällä on ihana tepastella. Työpöytä kunan vieressä, niin saa katsella ulos ja eräitä varten tämmönen laveri, mikä saa levitettyä isoksi ja Orla-kielin tapetteja. Sitten tästä viereiseen, eli makuuhuone. Täällä on tää I Secret Garden tapetti sinisenä tällä puolella. Täällä on vaaleita vähän rauhoittamasti. Mahtuu erittäin kivasti. Tää on 160 senttinen sänky, niin mahtuu se ja mahtuisi isompikin. Vintage Ikean lipasto ja sitten täällä on torista löydetty kaappi, mikä näyttää kyllä siltä, että se olisi ollut täällä aina. Sitten täältä pääsee vielä, täällä on punainen ovi tähän. Ja täältä on sitten tää iso kylpyhuone ja sauna. Täällä on vaihdettu kaikki kalusteet, eli tänne on laitettu tämmönen ihana puinen allaskaappi ja sitten tuohon täällä lisäsäilytystilaa. Iso peili ja sitten tämmöiset ihanat pallovalaisimet ja tuolla myöskin kaapin alla tommonen tunnelmavalo. Sitten on tämmönen todella kiva ovi tässä suihkussa, niin täällä on sekä sadesuihku että sitten käsisuihku ja niitä pystyy vaikka samaan aikaan käyttämään, koska tonne mahtuu kyllä 2 ihmistä. Sitten täällä on myös tämmönen pieni sauna, ehkä juurikin myös 2 ihmisen semmonen rentouttava pieni sauna.